Oli miten oli, mutta näin on. Aikoinaan jaoin asiakkaille poronlihaa sekä 500 euroa. Olen nyt saapunut Hyvinkäälle paikkaan, jossa Hyvinkään pieni suurimies, Ron Jeremiksikin kutsuttu kaveri, tietää lihasta kuin lihasta kaiken. Ja katsokaa, hyvät ihmiset, minkälaista savulihaa täältä valmistuu. Siinä on kahta erilaista merkkiä. Ja jos nyt kysytään Ron Jeremiltä, että mitä lihaa siellä oikein on? Pekarisburgerin pastramia ja briskettiä, noin 30 tuntia savussa ollut. Oli miten oli, mutta näin todellakin on. Tule ja maista. Tämä vie muutakin kuin kielen mennessään. Minulta hävisi täällä vaimo.